Hyvää iltaa ja tervetuloa vuoden yritysjohtaja 2024 juhlaseminaariin. Minun nimeni on Jouni Riuttanen ja toimin Suomen liikemiesyhdistyksen puheenjohtajana ja tämän tilaisuuden fasilitaattorina. Tilaisuus striimataan ja tallennetaan. Käydään läpi tilaisuuden kulku. Elinan puheenvuorosta voitte esittää kysymyksiä ja täällä auditoriassa on 2 mikkiä täällä, joita sitten kuljetetaan kysyjille. Tämän jälkeen sitten palkitsemme vuoden 2024 stipendiaatit ja kuulemme Kauppakorkeakoulun varadekaani Virpi Tuunaisen tervehdyksen. Ja sen jälkeen on vuorossa vuoden yritysjohtajan 2024 julkistaminen ja hänen puheenvuoronsa. Kaikki puheenvuorot ja palkitsemiset ovat ohi noin kello 19.20 mennessä. Arvoisat liike-elämän ystävät, hyvät kutsuvieraat, webinaarin osallistujat. Suomen liikemiesyhdistys on tänä päivänä verkosto ja kohtaamispaikka liike-elämässä toimiville henkilöille. Uudistimme reilu vuosi sitten strategiaamme, mutta siinä on mukana edelleen tietyt yhdistykselle ominaiset piirteet. Niiden joukossa on tapahtumia ja esitelmiä, mutta myös nostoja osaamisesta ja hyvästä johtamisesta. Tämän päivän johtamisessa korostuvat moninaiset piirteet. Osaava liikkeenjohto edistää innovaatioita ja laajentaa teknologian raja-aitoja omalla alallaan. Samalla johtamisella on vaikutusta myös ympäröivään yhteiskuntaan. Hyvä johtaminen vaikuttaa positiivisella tavalla ihmisten arkeen, joskus myös yli toimialarajojen. Yksi perinteinen mielikuva johtajasta on henkilö, joka ajaa asioita eteenpäin ja näkee mahdollisuuksia. Tämän päivän johtamisessa kyky johtaa tiimejä ja inspiroida muita on yhtä tärkeä kuin oman selkeän näkemyksen muodostaminen. Mahdollisuuksien lisäksi johtaja tunnistaa haasteet, jotka selättämällä selvitään voittajana kilpailussa. Johtamiseen liittyy tietysti myös lahjakkuutta. Kyvykäs johtaja tunnistaa roolinsa myös muiden lahjakkuuksien kehittämisessä. Johtaja toimii mahdollistajana muille ja luo edellytyksiä muille kehittää heidän omaa lahjakkuuttaan. Tämän päivän yrittäjähenkinen johtaja tunnetaan siitä, että hänellä on kyky rakentaa menestyväitä tiimejä, joukkueita ja yrityksiä yhteistyöllä ja kumppanuuksilla, jotka nopeuttavat innovaatioiden omaksumista ja kiihdyttävät kasvua. Nykyaikainen johtaminen sisältää monia ulottuvuuksia, jotka ovat ratkaisevan tärkeitä organisaatioiden menestykselle. Palveleva johtajuus, jossa esimies asettaa työntekijöiden tarpeet etusijalle, on osoittautunut tehokkaaksi tavaksi lisätä työmotivaatiota ja sitoutumista. Tiedolla johtaminen puolestaan mahdollistaa tarkemman päätöksenteon ja prosessien tehostamisen. Turvallisuuskulttuurin luominen ei rajoitu vain fyysiseen turvallisuuteen, vaan sisältää myös psykologisen turvallisuuden, joka rohkaisee innovointiin ja avoimeen viestintään. Lisäksi jatkuva osaamisen kehittäminen on elintärkeää nopeasti muuttuvassa liiketoimintaympäristössä. Nämä johtamisen osa-alueet yhdessä muodostavat vankan perustan, jolle menestyvät organisaatiot rakentuvat. Maailma ympärillä muuttuu ja on asioita, joilla on globaali vaikutus. Toisaalta muutos mittaa johtajan ja johtamisen sopeutumiskykyä. Toisaalta se antaa mielenkiintoisia mahdollisuuksia saavuttaa jotain uutta ja merkityksellistä myös omien tuttujen rajojen ulkopuolella. Myös meidän yhdistyksemme, Suomen liikemiesyhdistys, tarttuu tähän teemaan. Kuten tiedämme, Suomen talouden nousukulku on varsin vaatimatonta ollut viimeiset vuodet. Ja nyt yhdistyksenä olemme ennakkoluulottomasti ottaneet kiinni kansainvälisen kasvun mahdollisuuksista ja järjestämme lokakuun lopulla vientijohtajien ja vientiammattilaisten verkostoitumistilaisuuden yhdessä Sitran kanssa heidän tiloissaan. Toivon tapaavani monet teistä paikan päällä. Seuraavaksi on vuorossa talous- ja liike-elämän vaikuttaja, johtaja Elina Björklund. Kuten sanottu, hänelle voi osoittaa sitten puheenvuoron jälkeen kysymyksiä täältä yleisöstä nostamalla käden ylös. Kiitos ja hyvää iltaa puolestani. Kiitos mahdollisuudesta tulla kertomaan Reiman tarina. Ajattelin kertoa sen. Olen itse ollut 12 vuotta Reiman toimitusjohtajana ja tällä hetkellä hallituksen puheenjohtajana. Reima on pääomasijoittaja, Jenkki-pääomasijoittaja omisteinen yritys Suomessa ja toimimme laajasti kansainvälisesti
kerron siitä nyt tässä muun muassa, mitä on tehty ja mitkä päätökset on siellä taustalla. Eli käyn läpi tämän 12 vuotta tästä taaksepäin, hiukan käyn läpi aikaisempia päätöksiä ja sitten lopussa muutama sana ihan tulevaisuudestakin. Arvonlisää brändillä, tarinalla ja kuluttajaymmärryksellä vastuullisesti. Ensin näytän tässä kalvon vuodelta 2012, kun itse olen tullut Reiman palvelukseen. Tällaisen toimeksiannon saimme pääomasijoittajaltamme. Muuttakaa tämä yritys tuotekeskeisestä kuluttajalähtöiseksi kansainväliseksi brändiyritykseksi. Isoja sanoja, mutta tämä on ollut semmoinen toimeksianto, jota edelleen koko ajan henkilöstölle näytämme ja keskustelemme. Itse kun olin vielä toimitusjohtaja, niin aloitin melkein kaikki esitykset juuri tällä. Tämä on iso toimeksianto, mitä tehdään. Hyvin nopeasti 2012 ryhdymme töihin yhdessä johtoryhmän kanssa. Ja ensimmäinen kysymys oli, mietittiin, että miksi olemme olemassa? Mikä on meidän olemassaolon tarkoitus? Ja sehän näkyy tästä kuvasta ja kaikki varmaan Suomessa suurin osa teistä on Reimoissa kasvanut. Se oli luoda lapsille aktiivinen lapsuus. Me uskomme, että kun lapsi oppii aktiivisuuden pienenä, se tarttuu ja teemme lopulta parempia aikuisia. Eli olemme täällä viemässä eteenpäin ja edistämässä aktiivista lapsuutta. Uskomme, että kun lapsi on aktiivinen, se on iloinen. Me tiedämme, että kun lapsi on aktiivinen ja ulkona, se syö paremmin, oppii paremmin, nukkuu paremmin. Ja koulun jälkeen kaiken kaikkiaan lapselle luodaan parempi elämä, kun siinä on osa aktiivista ulkonaoloa. Hyvin selkeä meille suomalaisille, mutta ei ollenkaan maailmalla, kun lähdimme tätä viemään eteenpäin. Ja meidän vaatteissa ajatus on, että lapsi voi liikkua säässä kuin säässä edes huomaamatta, että vaatteet ovat päällä. Ne on niin mukavia, ne on hengittäviä, ne on turvallisia, ne on helppo laittaa päälle ja ne on myös vanhemmille hyvin helppo hoitaa. Ja uskomme myös, että tänä päivänä on entistä tai tärkeämpää kuin koskaan on lasten henkinen hyvinvointi. Ja ulkonaolo, aktiivisuus, sosiaalistuminen tätä kautta todella tärkeä asia. Tänä päivänä enemmän kuin koskaan tällä on merkitystä. Mennään takaisin vuoteen 2012. Meidän why oli selvä, se on ollut vuodesta 1944, kun Reima perustettiin, oikeastaan sama. Lapsille, antaa lasten olla lapsia, aktiivinen lapsuus. 2012 teimme tämän vision yhdessä. Tämä on ihan autenttinen kuva sieltä. Siinä reimalaiset huomaisivat, että on vanhoja vaatteitakin kuvassa, mutta kun maailmassa muuttuu niin paljon asiat, niin tämän olemme pitäneet samana. Se ei muutu. Myös organisaatiolla on hyvä johonkin asiaan naaliintua ja nähdä, että siinä se taas tulee tuo sama kalvo. Eli mikä on meidän visio? Se on olla kaikkein halutuin, kannattavin lasten premium-aktiivisen kategorian brändi globaalisti. Ja hyvin tärkeitä sanoja kaikki kolme. Kaikkein halutuin tarkoittaa sitä, että kategorina tämä on sellainen, jossa emootio on todella tärkeässä asemassa. Eli vanhempien täytyy haluta ja lasten täytyy haluta ja rakastaa tätä brändiä. Toinen on tuo profitable, josta on käyty paljon debattia, että voiko sellainen olla tavoitteissa tai visiossa. Ja meillä se on, koska tässä pystyy tekemään opportunistisia nopeita loikkia. Mutta meillä on ajatus, että se on 80 vuotta ollut Reima olemassa tänä vuonna ja seuraavat 80 pitää myös olla. Eli se kaikki pitää tehdä kannattavasti. Globaalisuus oli siinä kohtaa jo vahva visiomme. Reima oli silloin 40-50% Suomen markkinalla, sitten Venäjä oli alkanut kasvaa markkinana ja sitten muut markkinat oli ehkä noin 15%. Ja premium-kategoria, eli korkealle hinnoiteltu, jossa hinta- ja laatusuhde pitää yhtä. Ensimmäinen päätös tuon miksi ja vision jälkeen oli, että meidän täytyy ottaa selkeä fokus. Yksi Reima-brändi. Kun menee kansainväliselle markkinalle, ei voi olla montaa brändiä.
Se on selkeä, että se on niin kallista, että piti valita Reima. Tämäkin on autenttinen kuva vuodelta 2012, näköjään vähän vanhoja logojakin, mutta tuossa näkee minkälaisesta brändiportfoliosta lähdettiin liikkeelle ja yksi kerrallaan siitä sitten päätyttiin luopua, joka myös tarkoittaa ei-sanomista myymiselle, joka tiedetään, että ei aina ole helppoa. Ja valittiin, että Reima on meidän brändi, joka kärkenä mennään kansainvälisen markkinalle. Toinen erittäin tärkeä päätös, positiointi. Eli Reima oli ollut, niin kuin tuossa vasemmalla puolella näkyy, tämmöinen hiekkalaatikko, kuraa, lunta, tekninen vaate. Ja se piti muuttaa tämmöiseen aktiiviseen elämäntyyliin. Eli kun lapsesi käyttää Reimaa, niin hänestä tulee iloinen. Näytettiin, esimerkiksi Kiinaan mentiin, niin sinistä taivasta, ilosta lasten leikkiä, mutta toisaalta myös sitten kuvattiin lapsi kaupunkiympäristössä osoittamaan, että kyseessä ei ole ainoastaan urheiluvaate. Me ollaan tuosta sitten menty jo eteenpäin tämmöiseen arvopohjaiseen johtamiseen, mutta tämä on ollut, tai arvopohjaiseen brändiin, mutta tämä on ollut 2014, 13-14 aito kuva, jolla myös silloin organisaatiolle kerrottiin, että mihin päin viedään tätä brändiä. Tiedätte, että markkina on tuolla paineessa, tässä jos puhutaan vain teknisestä vaatteesta, ja silloin kun tullaan aspirationaalisen haluttavaan kategoriaan, esimerkiksi tuossa hiihdossa, isät ovat mukana ostoksissa ja lompakko on aivan toisella lailla auki, kun puhutaan siitä, kun äiti ostaa City Marketista Reiman. Näin se vaan on. Eli mielikuva sinne aspirationaaliseen haluttavaan elämäntyyliin. Kolmas päätös, jakelu. Silloin tehtiin todella uskalias päätös 2012, että online is our home base, eli verkko on kotimme. Me ei oikeastaan itsekään tiedetty kaikki, miten iso päätös se oli, mitä tehtiin, mutta nähtiin, että tämä menee digitaaliseksi ja jotenkin vain on lähdettävä siihen junaan mukaan. Tässä on 2014 vuodelta aitoja tämmöisiä visionäärisiä kuvia, miltä Reiman vaatekaappi voisi näyttää. Tänä päivänä aika paljon on siitä toteutunut, eli on virtuaalinen vaatekaappi, josta voi myös myydä sitten vanhoja vaatteita. Silloin me ajateltiin, että tabletti voittaa, mutta aika nopeasti tuli selväksi, että se on oikeastaan kännykkä, jota kautta myös tänä päivänä tehdään jopa vaateostokset. Tärkeä päätös, digitaalisuus ajaa meitä. 4. oli kuluttajan ottaminen keskiöön ja fokus milleniaaliasiakkaisiin. Milleniaaleihin, josta tehtiin isot tämmöiset niin kuin profiili. Me puhuttiin esimerkiksi Torbjörn-nimisestä isästä, jolla on 2 tai 3 lasta. Torbjörn itse harrastaa myös ulkoilua ja ymmärtää sen kuoripukeutumisen merkityksen ja ymmärtää tämän ulkoilun merkityksen myös lapsen kognitiiviseen oppimiseen. Ja tässä on piirretty näitä perheitä, niistä on tullut enemmän niin kuin tämmöisiä pehmeitä. Jos ajattelee 10 vuotta sitten, niin ei ollut vielä niin paljon isät mukana tässä vapaa-ajassa tai ostamassa lastenvaatteita. Tänä päivänä yhä enemmän isät mukana ja koko perhe haluaa käyttää aikaa yhdessä sen sijaan, että äiti hoitaa kaiken. Ja me tehtiin päätös tai mietittiin, että minkälaisia ongelmia heidän tämän lapsiperheen arjessa on. Ja me vastataan 2 universaaliin ongelmaan, jota heillä on. Toinen on, että kuinka saa lapseni liikkumaan, kun tuntuu, että aikaa ei ole tarpeeksi. Ja suuri osa meidän perheistä, meidän kohderyhmästä asuu kaupungeissa. Ei ole luontevaa, että laitetaan kadulle tai sisäpihalle tai puutarhaan lapset leikkimään, vaan sille täytyy oikeasti se aika löytää. Eli se oli toinen, isompi meidän koko why, miksi olemassaolon oikeutus on saada lapset liikkumaan. Ja toinen kysymys, joka tällä perheellä on, tällä millennial-perheellä, joka on muuten aivan samanlainen, asuu se Shanghaissa, Helsingissä, Hampurissa, Lontoossa, New Yorkissa tai Seattlessa. Täysin samanlainen. Luultavasti 2 akateemista vanhempaa työssä, vähän aikaa ja ymmärtää sen, miten tärkeä lasten liikkuminen on. Eli se toinen kysymys on, miten ostan oikeita vaatteita, kun tuntuu, ettei ole aikaa. Ja näihin 2 me lähdettiin hakemaan vastausta. Toinen on brändikerronnalla, miten lapset liikkumalla tehdään parempaa tulevaisuutta. Ja toinen on tuo digitaalinen käyttöliittymä, mitä kautta voimme ottaa pois ongelman nimeltä lastenvaatteet. Tämähän on perjantai-ilta aika monessa kodissa, en tiedä resonoiko teille yleisössä, mutta on selviydytty viikosta
ja sen jälkeen otetaan hiukan happea sohvalla. Me emme voi kaikkia ongelmia tästä kuvasta ottaa pois, mutta voimme ottaa ongelman nimeltä lasten vaatteet. Että on niin helppo ostaa. Meillä tällä hetkellä tekoäly tekee jo 20% meidän verkkokaupan täyshintaisesta myynnistä, tietäen, että viime vuonna ostit tummansinisen haalarin 116 senttimetriä. Tänä vuonna, jos lapsi on kasvukäyrällä, hän on 124 senttiä. Ja luultavasti useimmiten äidin, mieli on täysin sama. Hän ostaa tummansinisen jälleen, ehkä vihreän. Ja meillä robotiikka suosittelee siihen kenkiä, pipoja, hanskoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tämän tyyppinen, tämä on jatkuvaa, uusiutuvaa tarve. Joka vuosi 2-3 kertaa vuodessa uudistetaan ulkovaatekaappi. Ja tässä on koko meidän liikeidea. Tarjotaan ratkaisua sen sijaan, että myydään transaktionaalisesti vain vaatteita. Siinä on esimerkki on tämmöinen Reima Baby Box, joka oli myös ratkaisu vastasyntyneelle lapselle. Se on niin kuin meidän äitiyspakkaus pienennettynä. Sitten on Reima Rescue, jossa voit myydä käytetyt vaatteet tuon meidän sovelluksen kautta suoraan meidän partnerin myy ne vaatteet ja raha tulee tilillesi. Eli lähdetään hakemaan ratkaisuja siihen perheen ongelmiin ja tarjotaan niitä. Seuraava päätös on tehty vuonna 2016, eli Responsible Reima 2020. Päätettiin, että tähän täytyy lähteä kunnolla ja itse asiassa se lähti siitä liikkeelle, että ensimmäinen vastuullisuusjohtaja palkattiin taloon 2016 ja tänä päivänä ollaan benchmarkia edelläkävijä vastuullisuudessa. Kaikkein tärkeintä on se, että me saadaan lapset aktiiviseksi ja tehdään niin hyviä vaatteita, että niitä voi antaa seuraaville sukupolville. Ja me tuemme sitä myös. Se on niin kuin perusta meidän brändille, että ne vaatteet kiertää lapsilta toisille. Sen lisäksi niin ensi vuoden kevään mallista on ensimmäinen, jossa on 100% vaatemallissa on tällaisia vastuullisia materiaaleja. Eli lähdettiin vaan viemään sitä härkäpäisesti eteenpäin ja tänä päivänä ollaan niin pitkällä, että me ollaan nyt ensimmäinen Suomessa tähän Science Based Targets komittoitunut vaateyritys. Eli se tarkoittaa sitä Scope 3 vastuullisuutta. Ja meillä on erittäin kunnianhimoinen suunnitelma eteenpäin ja se on hyvin lähellä ja keskellä koko toimintaa. Myös sitä kautta, että me tuetaan ja haetaan liiketoimintamalleja, jolla saadaan kierrätettyä vaatteita lapsilta toiselle. Visio on, että sieltä todellakin siitä puhelimesta voisi drag and drop myydä sen vaatteen, kun transaktiot on kaikki puhelimessa, siellä on virtuaalinen vaatekaappi, digitaalinen kaksonen, niin sitä kautta myydä sitten jo seuraavalle sen vaatteen. Ja sen eteen tehdään töitä koko ajan taustalla. 2019 oivallettiin tästä digitaalisuudesta muutakin, eli data ja lojaalisuus ajaa Reimaa. Otettiin se seuraavaksi jaksoksi tai seuraavaksi sloganiksi strategiajaksossamme. Eli meillä on korkealaatuinen ratkaisu, vastuullinen ratkaisu jokaiseen säähän, jokaiseen hetkeen. Niitä vaatteita on helppo käyttää, niistä on helppo pitää huolta ja ne voi uudelleen käyttää ja se on myös ympäristölle hyvä. Ja kaiken keskiössä on tuo meidän asiakas, eli useimmiten äiti edelleen, joka tekee sen ostopäätöksen ja lapsi. Ja digitaalisen kautta menemme ennen kaikkea kuluttajillemme. Ja tänä päivänä 70% Reiman myynnistä tulee jo digitaalisten kanavien kautta. Toi 70% siitä vähän yli puolet tulee omien verkkokauppojen kautta ja sitten siinä on markkinapaikat ja tämän tyyppiset. Eli se, että me tehtiin 2012 aika erikoinen päätös vaateyhtiönä lähteä digitaaliseen investoimaan, niin näkyy tässä nyt ja tänä päivänä. Tässä on sitten kaikki, mitä äsken kerroin, niin laitettuna yhteen kuvaan. Me ollaan hyvin vahvasti visualisoitu henkilöstölle koko ajan, että missä me mennään strategisella polulla. Ja tuolla 2012 on nyt tässä kohtaa sitten alkupiste, jolloin se keltaiset päätökset tuossa vuosilukujen alla kuvaa niitä isoja päätöksiä, jotka on koko yrityksenä ja tiiminä tehty
mietitty, miten maailma muuttuu ja otettu aina yksi ohjelma kerrallaan, jota on viety eteenpäin. Ensimmäinen 2012-2016 rakennettiin valmiutta. Aika paljon vielä kristalloitiin brändiä, katsottiin, että minkälainen se valikoima pitää olla, että se palvelee meidän kuluttajaa. Lähdettiin rakentamaan kyvykkyyksiä, prosesseja siihen, että me myydään suoraan kuluttajalle digitaalisesti ja niin edelleen. Ja sitten tuli seuraava globaalin rolloutin jakso 2016-2020 nimeltä Reimagine 2020. Sitten tuli Amazing Reima 2024 ja tuossa sitten 2023 tuli palaan siihen kohta, mutta poistuttiin Venäjän markkinalta, jolloin uusittiin taas strategiaa ja nyt on menossa strategia nimeltä Bold New Reima. Ja näin me on tätä yritystä johdettu ja kaikilla on selvä, näitä kerrotaan tosi paljon ihmisille, että jossain kohtaa kun pyydettiin tämmöisessä, me mitataan henkilöstötyytyväisyyttä 4 kertaa vuodessa, niin pyydettiin selvittämään omin sanoin meidän strategia, niin 90% ihmiset osas sen kuvata näiden avulla. Tietenkin on myös tuote on aika hyvin ymmärrettävissä ja näin, mutta se oli tosi hieno huomata ja strategiakauden lopussa aina meidän kuluttaja-asiakas sanoi, että how could I ever survive without Reima? Että äiti, mitä me tehtiin ennen Reimaa? Jos tämän vielä yrittää tiivistää sitten, me tällä hetkellä kasvetaan vahvasti, näytän kohta, globaalisti, niin mihin se perustuu? Katsotaan ensin tuota kuvaa. Siellä on nyt paljon sanoja tuolla otsikossa, mutta katsotaan tätä kuvaa. Reima on 2 oikein ison markkinan leikkauspisteessä. Eli toinen on outdoor- ja sports-brändit, ulkoilu- ja urheilubrändit, isot syvät taskut toimijat maailmalla. Ja toinen on lastenvaate- ja muotibrändit. Ja me ollaan me ollaan isoin globaali toimija tässä nishissä, joka on lasten ulkoilu ja urheilu. Siellä on isoja Nike, Adidas-tyyppisiä. Me ollaan täydessä kilpailussa esimerkiksi Columbia North Face tyyppisten pelaajien kanssa, jonka kanssa skavataan siitä, kuka saa lattiatilaa jakelussa. Mutta me ollaan ainoa, joka tekee vain lastenvaatteita. Eli lähtee aina sen lapsen tarpeesta. Se koko vaate, koko idea lähtee sen lapsen hyvinvoinnista. Nämä vasemmanpuoleisen isot ulkoilubrändit, heille tämä on hyvin monimutkainen ja vähän epämiellyttäväkin kategoria, koska siinä on pienemmät marginaalit kuin aikuisissa. Se vaatii paljon koko variaatioita ja siinä on aika vahvat turvaohjeet maittain. Eli esimerkiksi lapsen pitää pystyä laittaa suuhunsa kaikki vaatteet. Lapsihan tutkii maailmaa laittamalla suuhun asioita. Ja sen takia tässä on ollut tosi monta, munkin 12-vuotisen ura-aikana oli isoja toimijoita, jotka päätti tulla lastenvaatteeseen, mutta sitten poistui sieltä 2-3 vuoden päästä, kun puhutaan aktiivisen lastenvaatteesta. Esimerkiksi Salomon on yksi esimerkki. Jätti sen meille. Ja kun me tehdään vain sitä ja me tehdään parhaiten maailmassa se, niin se on sen fokuksen salaisuus. Kaiken A ja O, nyt tullaan noihin kirjaimiin ja sanoihin tuolla ylhäällä, on hyvä tuote ja siihen selkeä brändin positiointi. Kun siihen on lisätty se, että lähdetään markkinasta ja kuluttajan tarpeesta liikkeelle kaikessa, mitä tehdään. Mietitään, että millä me parannetaan niiden perheiden elämänlaatua ja sen lapsen ulkoilukokemusta. Se on ollut aivan A ja O. Ja sen lisäksi rakennettu vahva digitaalinen kyvykkyys. Se maturiteetti on huikea, mikä me ollaan onnistuttu yhdessä rakentamaan. Tällä hetkellä sanoisin, että Reimalla puolet ihmisistä tekee jollain lailla digiä ja toivottavasti kaikki kokevat olevansa digitaalisia osaajia. Ja sillä me ollaan saavutettu uniikki positio globaalisti, jossa nyt otetaan markkinaosuutta ja kasvetaan. Te uskallanko sanoa, mutta sanon silti, että esimerkiksi USAssa tämän vuoden nyt elokuun loppuun mennessä se kasvuprosentti on ollut 75%. Ja se hätyttelee jo meidän top 3 markkinaa. Me menetettiin todella iso markkina tuo Venäjä, mutta tavallaan se tapa, millä silloin kun se toimii, siinä on se oma suora kuluttajamyynti, oma verkkokauppa on ehdoton keihäänkärki, jota kautta me päästään suoraan
erilaisiin kuluttajaryhmiin. Me pystytään kuuntelemaan sosiaalisessa mediassa meidän tavoitekuluttajan keskustelua, what really matters. Ja se on aika huikea nähdä, miten tänä päivänä digitaalisuus on tuonut kaikkien taskuun, kaikki maailman tavaratalot, kaikkien kuluttajien taskuun ja toisaalta pienille brändeille Pohjolasta mahdollisuuden päästä suoraan puhuttelemaan ilman, että täytyy mennä jälleenmyyjien kautta. Jos mä otan sen USA:n esimerkiksi, niin siellä siis 80% tällä hetkellä tulee sen oman digitaalisen kautta myynnistä. 80% myynnistä. Ja nyt sitten kun saadaan siihen vielä rakennettua jälleenmyyjäverkosto rinnalle, niin sehän tulee niin kuin sen jälkeen. Ja koko bisnesidea, sen kävin jo läpi, se on aktiivisen lapsen vaatekaappi sisätiloissa, ulkotilaissa vuoden ympäri päästä varpaisiin. 0-12-vuotiaille, eli niin kauan kuin siinä äiti tai isä on mukana ostosprosessissa, niin on meidän fokus. Sitten kun lapsille annetaan 50 € ja käy ostamassa lenkkarit, niin me ollaan out. Eikä meille yritetä olla cool tai katuuskottava, vaan myydään hyvää lapsuutta. Ja sitten tietenkin tämä, mistä ei tingitä, on se laatu, joka tänä päivänä on ehkä suurin vastuullisuusteko, tehdä niin hyviä vaatteita, että ne kestää useammalle sukupolvelle tai pikkuveljelle ja pikkusisarelle. No miten me on sitten pärjätty? Tässä on otin vuodesta 2006 itse asiassa ton kasvukäyrän, joka näkyy, ja otin sen takia sen vuodesta 2006, se on siis ennen meidän aikaa, tai mun aikaa siellä. Silloin on tehty viisas päätös keskittyä vain lastenvaatteisiin. Eli se fokus lähti jo sieltä liikkeelle. Reimalla oli moottorikelkkavaatteita, meillä ainakin löytyy Lapin mökiltä vieläkin pilkki- tai moottorikelkkahaalareita aikuisille Reimaa, mutta se on tehty iso päätös silloin, että keskitytään lapsiin ja tehdään se parhaiten maailmassa. Ja sieltä sitten 2012 siinä näkyy ensimmäiset vuodet, sitä rakennettiin sitä beissiä ja sitten oikeastaan läpimyynti tai niin kuin läpimurto voisi sanoa, että tapahtui siellä 2016-2017 eteenpäin. Sitten on vuosi 2020, jossa on pieni niijaus jälkikäteen varmaan voi olla, että olisi käynyt niin, että olisi saatu myytyä kaikki, mutta aika vahvasti myrskyn silmässä leikattiin tuotantoa. Ja sitten 2021-2022 154 miljoonaa. Sitten tuli Venäjä. Venäjä oli meidän isoin markkina. Mä sanon vielä muuten, että sen verran kissahäntää pitää nostaa, että 2012-2022 toi kolminkertaisesti toi myynti. Se on ympäristössä, jossa Venäjä oli isoin markkina ja rupla heikentyi 33-90. Ja tämä on euroissa tämä pylväikkö. Ja se on semmoinen ajankohta, jossa Suomi, joka on toisiksi isoin markkina oli, niin lastenvaatemarkkina laski 30% euroissa. Eli silloin tiedätte, että kun tämmöistä näyttää, niin se kasvu tulee kansainväliseltä puolelta, ei voi tulla Suomesta. No sitten mä teen silmänkääntötempun. Tuosta lähti 1/3 pois tuosta 154. Eli tällä hetkellä ollaan noin 100 miljoonan yritys. Kannattavuus palautunut. Nyt mä teen silmänkääntötempun ja vaihdoin akselin. Eikö niin? Tässä on nyt sitten ilman Venäjää se myynti. Eli tavallaan sen Bold New Reima, joka on siellä jäljellä, miten se on kasvanut. Ja sekin on kasvanut 12% vuodessa ilman sitä Venäjää. Ja tämä on luultavasti se tahti, jolla yritys pystyy kasvamaan. Se on niin kuin mun johtopäätös, että kun mennään yli 15% ja meillä on fyysinen tuote mukana, niin on vaikea kasvaa pitkäaikaisesti. Ja tuolla näkyy sitten muita näitä indikaattoreita, mihin me ollaan päästy. Eli kansainväliseltä markkinalta tulee tänä vuonna 83% myynnistä, digitaalisten kanavien kautta 70%, suoraa kuluttajamyyntiä, joka oli 0 silloin 2012, niin sitä on yli puolet. NPS on Net Promoter Score on 82, sitä me mitataan koko ajan reaaliajassa. Ja tämä vastuullisuus on 100%. Reima Friendit, ne on näitä lojaaleja Reiman ostajia. Niitä on 1,2 miljoonaa maailmassa. Ja sitten sitoutuminen on 4,5/5. Eli tässä voidaan sanoa, että ehkä jotain on tehty oikeinkin, vaikka on ollut aivan hurjat vuodet. Siis tämä Venäjältä poistuminen, se olisi kokonaan uuden puheen aihe. Ja sitten COVID, joka tietenkin kaikki on käyneet läpi sen saman.
No jos näitte siinä punaisessa kuvassa, niin nyt katsotaan tulevaisuuteen ja Bold New Reima. Niin siellä lukee, että we are obsessed with consumer value. Eli ollaan niin kuin kuluttaja-arvo, kuluttajalle tuotettu arvo, niin sen suhteen ollaan pakkomielteisiä. Ja mitä se tarkoittaa? Tämä on iso oppi, miten Reima on muuttunut yrityksenä ja minkälaisessa transformaatiossa se on itse asiassa viimeiset 10 vuodet ollut. Reima lähti liikkeelle, että oli tehdas Kankaanpäässä, joka alkoi tehdä vaatteita. Itse asiassa armeijan ylijäämä lumipuvuista vaatteita. Hyvin progressiivinen kiertotalousidea jo vuonna 1944 sodan jälkeen. Ja Reima oli tehdas, joka teki esimerkiksi lasten haalareita Sokokselle, jotka oli Sokoksen haalareita produced by Reima, made by Reima. Ei ollut brändiä. Sitten 60-luvulta lähdettiin viemään brändiä vahvemmin eteenpäin ja myytiin jälleenmyyjien kautta tuonne kuluttajille Reima-brändiä. Ja tämä oli sitten oikeastaan sitä 40-50 vuotta melkein se jakelu tapahtui jälleenmyyjien kautta, eli Sokosten, Stockmannien ja niin edelleen. 2012 sitten strategiaksi tuli uuden pääomasijoittajan myötä, että mennään suoraan kuluttajalle myös. Ja tätä on kasvatettu nyt tässä rinnalla. Ja tämä on iso tarina, että mennään lähemmäs loppukuluttajaa, aletaan oppia tuntemaan sitä kuluttajaa, tehdään kuluttajan tarpeista. Ja näin se kuluttaja on keskiössä ja he alkaa myös puhua, tuolla oikeassa laidassa näkyy, he alkaa myös keskenään puhua näistä tuotteista. Tähän on valtavan vahva tämmöinen digitaalinen verkosto, jossa sekä hyvä uutinen että huono uutinen menee todella nopeasti eteenpäin. Ja kun saadaan valjastettua nämä kuluttajat kertomaan siitä hyvästä ulkoilukokemuksesta, minkä Reima antaa, niin se on ollut kaikkein vahvin, mitä tässä tapahtuu. Ja koko ajan integroiduttu eteenpäin arvoketjussa, menty lähemmäs kuluttajamyyntiä ja lähemmäs lojaaliteettia, jolloin myös se myynti ei ole enää transaktionaalista, vaan se on lojaliteettiin perustuvaa toistuvaa myyntiä. Ja tällainen iso kaari on oikeastaan ollut jo sieltä ajoilta ennen Riversidea mun omaa aikaani, eli mihin Reima on viety vähitellen arvoketjussa lähemmäs loppukäyttäjää. Ja se arvo oikeastaan tässä alalla esimerkiksi, niin se luodaan ihan muussa kuin sitten siellä tehtaalla. Tänä päivänä Reimalla ei ole yhtään tehdasta, vaan kaikki on alihankintana Aasiasta tai jonkin verran Euroopasta. Ja sitten kaikki miettii, että miten se Kiina, niin me ollaan sieltä nyt kovaa vauhtia siirrytty pois ja pystytään käytännössä sitten sulkemaan ovi Kiinaan, jos tarve on tuon hankinnan suhteen niin ensi vuoden jälkeen. Tässä on Reiman tarina. Kiitos tarkkaavaisuudesta ja mielellään otan kysymyksiä. Kiitos Elina. Ja tosiaan nyt on, siellä oli ensimmäinen käsi pystyssä ja mikrofonikin löytynyt perille. Otetaan sieltä kysymys. Nyt pitäisi vaan saada tämä päälle vielä. Nyt se on päällä, joo kyllä. Kiitoksia erittäin hienosta esityksestä. Tämä matkahan on ollut valtavan hieno. Ja upeaa on kuulla, että yksi oivallus muiden joukossa on ollut se, että suora myyntiin on ymmärretty lähteä hyvin etupainoisesti. Asia, jota monetkaan yritykset eivät ole, ovat kompastuneet siihen. Mutta missä vaiheessa pääoman sijoittajat sitten tulivat? 2012 ne olivat jo, kuinka paljon aikaisemmin oli tapahtunut tämä kauaskantoinen näkemys, jossa ymmärrettiin, että tällä yrityksellä on oikein johdettuna merkittävä arvo. No, Riverside tuli 2000, siinä 2011-2012 he palkkasi minut sitten, niin sitä ennen Reima oli jo 2 pääomasijoittajan käsissä. Ja sieltä näytin sitä 2006, niin yhdessä kohtaa esimerkiksi se päätös keskittyä lapsiin on ollut pääomasijoittaja lähtöinen päätös lähteä Venäjälle silloin ja lähteä sitä vahvasti kasvattamaan on ollut pääomasijoittajalähtöinen ja niin edelleen. Että 2 pääomasijoittajaa oli ennen Riversidea. Joo, tämä oli tosi Erkki Pärssinen jo
tosi kiinnostava ja selkeä ja yksinkertainen tapa toimia, jos haluaa niin kuin kovin laittaa, että varmaan itse operatiivinen toiminta ei ole yksinkertaista, mutta se niin kuin fokusoituu näin, 3 sanaa oikeastaan. Mutta ajattelin sitä, että nämä on kalliita tuotteita ja kilpailette niiden halpatuottajien vastaan kovasti. Ja niin kuin sanoit, niin isät ovat paljon parempia käyttämään rahaa silloin, kun he menevät ostoksille, ja mä uskon näin. Mutta mä sanoisin, että omasta kokemuksesta ja oman perhepiirin kokemuksesta, niin kyllä me isovanhemmat olemme vielä kovempia laittamaan siihen rahaa, ja huomaan aina silloin, kun menee niiden vaatteiden kanssa, niin sitten tulee aina se hämmästys, että minkä takia te olette ostanut tämmöisiä näin kalliita tai muuta vaatteita. Niin, miten te saisitte ne isovanhemmat vielä kans tähän prosessiin mukaan? Ja sitten toinen juttu jatkuen siinä, että sitten kun tämä nopeasti tavallaan tämä elinkaari loppuu, kun ne lapset siitä vanhenee eikä enää ole, mutta miten te saisitte säilytettyä sen kaaren, että ne vanhemmat, joista tulee kohta sitten isovanhempia ja niistä lapsista vanhempia, että he niin kuin pitäisi sen reiman mielessä? Tuo on ihan kriittinen kysymys tämä viimeinen, että meillähän niin kuin lähtee koko aika asiakkaita pois putkesta, siis lapset kasvaa. Ja isovanhemmat on yksi meidän kohderyhmä. Se on ihan selkeä tämmöinen piirretty profiilikin. Ja ollaan kokeiltu ja tehty sinne lahjakorttityyppistä, koska Minja haluaa itse valita sitten kuitenkin vaatteet ja näin edelleen, niin saa lahjakortin annettua tai jonkun tämän tyyppisen. Ja se on ihan ehdoton, niin se näkee tuossa kaupassa myös, kuinka usein lompakko onkin isoisä tai isoäiti, joka on mukana. Ja miten sitten se, ollaan tietenkin, mä leikittelen idealla, mutta mitä ollaan puhuttu on, että meillä on se asiakas hallussa, joka on aikuinen nainen yleensä siinä kohtaa, kun ne lapset lähtee pois pesästä tai sanotaan, että kasvaa ulos reimasta. Useinhan tulee omat vanhemmat hoidettavaksi. Et tavallaan siinä on aika jännä tämmöinen yhtäläisyys ja se lasten vaatteelle se vaatimus siitä, että se pitää olla helposti puettava, mukava, ei purista ja niin edelleen, niin se voisi olla kopioitavissa. Nyt kun kysyt sitä, että kysymys voisi hyvinkin olla kopioitavissa myös sitten sinne vanhempiin, mutta nyt sanotaan näin, että operatiivinen taival ei ole ollut niin helppoa kuin miksi se on helppo kertoa tässä. Näyttää siltä, että kaikki on mennyt hienosti, niin on ollut muutama mutka matkassa ja 4-raajajarrutus ja niin edelleen, että ollaan nyt keskitytty vaan siihen lapsiin. Ja kiitos. Eli Tatiana Pichulina, kiitos paljon huikeasta menestystarinasta. Itse olen kotoisin Ukrainasta, niin haluaisin kysyä, miten te näette Ukrainan markkinat, että onko teidän visiossa niitä? Joo, kiitos. Eli Ukrainasta kysyttiin. Ukraina on meille todella iso markkina. Meillä on Ukrainassa yleensä otetaan markkina omaa haltuun, jos nähdään, että siellä on kunnon potentiaali, koska tässä on monikanavaisuus, tässä on tämä Reima Friends, tässä on verkkokaupan hallinta ja näin edelleen. Ukrainan poikkeusmarkkinoissa meillä on niin fantastinen jakelija, että se on meidän kanssa lähtenyt tälle oppimatkalle ja oppinut meidän kanssa yhdessä, muuttunut itse asiassa tehtailijasta lastenvaatejakelijaksi ja he hoitaa esimerkiksi se verkkokaupan siellä samalla lailla kuin he olisi osa Reimaa, eli saa kaikki materiaalit meiltä. Siellä on 17 myymälää. Ja ihan kunnon operaatio, sen päälle jälleenmyyjät ja verkkokauppa, että se on meidän Euroopan maista, varmaan se on top 6 Ukraina. Erittäin menestyksekäs ja kasvaa. On kasvanut myös viime vuonna. Tosi hienoa, kiitos. Otetaan tässä vielä nyt yksi kysymys sieltä. Eki ehti nostaa kättä ja samalla kun vielä mikrofonia, niin mä oon olla kysymättä, että te oli tekoäly mukana tässä myyntiprosessissa, että missä on tekoälyn rajat? Tai sitten sanoit, että 20% myynnistä tulee tekoälyn suosittelemana tällä hetkellä, mutta mihinkä asti se voisi nousta? Kyllä se voi nousta aika pitkälle, jos miettii mitä tekoäly tekee, on nimenomaan katsoo sen, mitä olet ostanut viime vuonna, niin voisi nousta isommaksikin ja varmaan nousee. Mä luulen, että se on samanlainen kuin tämä digitaalisuus, että siinä meni hetki, että piti uskoa siihen visioonsa ennen kuin digitaalisuus löi läpi. Mutta sitten me oltiin eturintamassa, niin mä luulen, että tässä tekoälyssä on täysin sama. No niin, kiitoksia.
Elina hienosta esitelmästä. Nautin kovasti mitä kuulimme Reiman tarinan ja Harri Tilli oikeastaan kysyi sen, mitä mun piti kysyä, että milloin tuli pääomasijoittaja, koska se näkyy tästä sun tekstistä aika hyvin. Tässä nimittäin en esitä kysymystä, vaan kun sain vastauksen jo tähän pääomasijoittajakysymykseen, niin kommentoisin, koska toimin vielä täällä Aallossa, niin kuin tämä Virpi Tuunainenkin, samalla osastolla. Information and Service Management. Information, bittiteknologia, service, palvelukonsepti, management, miten sitä johdetaan. Teen itse teräsasioista tämän. Ja tämä on tekstiiliä. Ja täällä on muitakin liikkeenjohtajia kysyjinä. Niin tunnen tätä Reimaa viime vuosituhannelta. Nimittäin se oli meidän asiakas. Ja olen seurannut Venäjän kauppaa, käynyt siellä aika tavalla. Myös Kiinassa, jossa itse olet toiminut myös aviomiehesi kanssa ja ollut tällä tekstiilialalla, niin on hienoa, että Reima on tällaisen tarinan esittämässä nyt täällä. Opiskelijoiden pitäisi kuulla täällä. On hyvin paljon iäkkäämpää porukkaa, mutta näiden nuorten. Tässä nimittäin näkyy se, että olet tehnyt turnaround managementin. Ja sitten toisekseen tässä näkyy se, mitä Virpi Tuunainen tuntee professorina. Miten tämä bitti se muutetaan liiketoiminnaksi ja miten sitä johdetaan, niin harvoin yritys pystyy näin nopeasti saamaan sellaista. Ja kannattavuus, niin muistan liikkeenjohtajauralta, tekstiilillä oli kaikkein ongelmallisimpia aloja ja Venäjä toinen. Suomen tekstiiliteollisuus oikeastaan kukistui siihen, että me oltiin niin paljon Venäjästä riippuvaisia. Ja tässä oli vielä kolmantena se Venäjä-voitto. Te lähditte sieltä, jossa oli iso markkina-alue pois. Saitte kumminkin markkinoita myös USAssa. Nokia ei pystynyt tähän. Tämä on PK-yrityksen success story minusta. Että kiitos. Tämä oli hieno esitys. Mä nautin kovasti ja tämä oli hyvää sanomaa, mitä kuulimme. Kiitos. Annetaan Elinalle vielä aplodit tässä kohtaa ja täältä päin, jos saadaan vielä kukat. Kiitos kovasti, kiitos. Suomen liikemiesyhdistys kiittää. Kiitos kovasti. Kiitos. Kiitos. Suomen liikemiesyhdistys, Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulu sekä Kauppalehti ovat perinteisesti palkinneet 2 stipendiaattia, toisen yrittäjyyden edistämisestä ja toinen erinomaisesta lopputyöstä. Molemmat stipendiaatit saavat tänä vuonna 2500 euron stipendin Suomen liikemiesyhdistykseltä. Apurva Gano saa huomionosoituksen yrittäjyyden edistämisestä. Tohtorikoulutettava Apurva Gano palkitaan työstään yrittäjyyden edistämiseksi. Apurva Gano suorittaa parhaillaan tohtoriopintojen johtamisessa ja yrittäjyydessä. Tavoitteena on väitellä vuonna 2026. Lisäksi hän opettaa kauppakorkeakoulussa yrittäjyyden lehtorina. Hän on ollut aktiivinen toimija Aalto Entrepreneur Societyn ekosysteemiä valmentaen ja mentoroiden sekä Ignite Accelerator-ohjelmassa että Dash Design Hackathonissa. Tuoreeltaan Apurva on suunnitellut ja konseptoinut 2 kandidaattivaiheen kurssia yrittäjyydestä, joista toinen on pakollinen opinto yli 400 opiskelijalle. Mr. Apurva Gano is recognized for his work in supporting entrepreneurship perspectives. He has been an active member of the Aalto Entrepreneurship Society's ecosystem by coaching and mentoring in the Ignite Accelerator program and the Dash Helsinki Hackathon, as well as by being a speaker at the Pekka Kucha Night at Aalto as part of 2023 Helsinki Design Week. Currently, he resigned and conceptualized 2 bachelor-level courses in entrepreneurship, one of which is mandatory offering to all Aalto bachelor students in business with over 400 students. The courses have now been framed more holistically around value, social sustainability, and connecting the students with the Finnish ecosystem through
guest speakers from Startup Foundation, Finnish Venture Capital Association, and the larger Finnish startup community of entrepreneurs and innovators. Tämä tulee. Seuraavaksi kiitospuhe. Ole hyvä, Apurma. Yeah. So first of all, a big thank you to the organizers and to the foundation for this wonderful opportunity, and also to this grant that I've received. But of course, I think it would be a failure on my behalf if I kind of take responsibility for this award without thanking the individuals who make it happen. So first of all, I'd like to thank my family, my colleagues, and also the larger community, because many times it's the individuals who, of course, get the recognition, but it's really the community that makes all of these things possible. And so I thought that's also a nice segue into, because I was asked to share a little bit about the work I do now as a lecturer in entrepreneurship. And I will connect it actually to this opinion piece I was asked to write for Kielteri magazine almost a year ago, where I talked about this idea of let's be real, not romantic, about entrepreneurship. That title was meant to be provocative and maybe bold, and so today I'll give a more nuanced perspective that's also been shaped through my 5 years here at Aalto. And the real aspect comes from 4 things: respect, recognition, resourcefulness, and responsibility. And I think, so thanks to my colleagues in the entrepreneurship unit, or on N2, I've noticed that there is many, many forms of entrepreneurship, and maybe some of them we recognize more, such as, the startups, but there is artists, there is social entrepreneurs, there is non-profit ventures who make all of this possible as well. And so it's important to respect those ventures as well. I think it's also important to recognize the issues. So while at Aalto we may be in a privileged position where entrepreneurship is sort of the day and everyday discussions, and we have such a vibrant ecosystem, we should still do more to include more individuals, especially in terms of diversity and inclusion in the areas that matter. And then the last 2 parts, which are about resourcefulness and responsibility, I think it's actually something related to the work I do. And so first I would like to extend my gratitude to my supervisor, Ewald, who's the head of our unit, so Ewald Kiebler, professor, for creating a unit that now includes, 5 professors, me as the first lecturer, 7 PhD students, and 2 postdocs. And what it has created is a community that looks at entrepreneurship more holistically, but it has also given us more responsibility to not just focus on research, but education and impact as well. And so we just last month started our brand new master's program in sustainable entrepreneurship, where we question these things. And so I often say, when we present our master's program, Sustainable Entrepreneurship, we should always add a question mark at the end, because I think it's important that we discuss, can entrepreneurship be sustainable, and can it be sustainable for all? And so with this responsibility, I also talk about accountability. And I think it's important that the business school and where we teach, we also teach more responsible forms of entrepreneurship, also recognizing how can entrepreneurship be a tool for inclusivity in society, and then, of course, the larger ambition of how entrepreneurship can play a role through education and impact in actually solving some of the world's challenges. Of course, that's a very ambitious goal to end on, but I think it's always nice to leave with something optimistic. So, thank you. Andrea Kumorovitsova saa stipendin erinomaista lopputyöstään, joka on ensimmäinen tutkimus, joka tutkii generatiivisen tekoälyn erityisesti laajojen kielimallien tuomista sellutehtaalle monikielisen työympäristön helpottamiseksi. Kuten monissa Euroopan maissa, myös Suomessa on lisääntynyt kysyntä kansainvälisten osaajien osalta, jotta hyvinvointijärjestelmämme ja yritysten laajentumissuunnitelmat voivat säilyä globaalissa toimintaympäristössä. Tämä tarkoittaa kuitenkin sitä, että monikielisen työympäristön suhteen on mahdollisuudet olemassa. Andrean lopputyö Generative AI Knowledge Management for Multilingual Work Environment Case Study in Finnish Pulp Mills pureutuu tekoälyn kautta tuotettaviin ratkaisuihin
koskien viestinnän haasteita suomen kielen hallitsemalla toimialalla. Tutkimuksen yhtenä päätavoitteena oli löytää ratkaisuja siihen, miten kurotaan umpeen kuilua suomen äidinkielenään puhuvien ja muiden kuin äidinkielenään puhuvien välillä, saaden siten parannettua toiminnan tehokkuutta, kyvykkyyksiä ja osallisuuden tunnetta. Andrea Kumorovitsovas is awarded for her excellent thesis, Generative AI in Knowledge Management for Multilingual Work Environment, Case Study in Finnish Pulp Mills. This thesis is the first study to investigate the integration of generative AI, particularly large language models, into pulp mills to facilitate multilingual work environment. Addressing the communication challenges in the industry dominated by Finnish language, Andrea's research aimed to bridge the gap between native and non-native speakers, enhancing operational efficiency and inclusivity. Ja, olkaa hyvä, kiitos puhe. Good evening, ladies and gentlemen, dear guests. Thank you very much for having me here today. I was deeply honored when I heard that I will receive this award from Suomen liikemiesyhdistys, Aalto University in Kauppalehti, because I thought that, only the close network of mine has read the thesis, but I really appreciate that also wider audience really sees the value in the research. But I wouldn't be standing here today without the help of several individuals, and I would like to thank Professor Jukka Luoma from Aalto University School of Science and Dr. Anssi Käki from UPM Pulp, who made this project possible. They were the greatest supervisor during the thesis, and they really encouraged me to go above and beyond. But maybe a couple of words about the thesis itself, if I still have some time. When I started the thesis, I was quite novice to the whole large language model world. I, of course, experienced a bit here and there with the ChatGPT, but then I wondered, how can we utilize this technology in everyday business world? And together with the gentleman that I mentioned, we have shaped down the topic of my thesis, and we were thinking that the Finnish pulp mills experience a shortage of skilled workers, especially in the operational roles. So why don't we investigate that, what is the opportunity of this technology in the operational setup? And during the thesis, we found out that actually artificial intelligence can facilitate the communication of non-native speakers. However, certain conditions need to be met. And in particularly one important one is the available documentation. So that's also the message of my thesis, that actually we are past the era when only the structured data is of a higher value, but nowadays also manuals, documentation, memos, maybe meeting notes are also very much valuable for the accurate output of large language models. But beyond that, beyond the technology, my thesis also touched on a quite important aspect in society, and that's immigration. Given that Finland relies on immigrants to support its future welfare system as well, it's quite important to integrate immigrants as soon as possible into the workforce. And my thesis also provides a blueprint for how to actually make this possible also beyond the UPM Pulp, but other industries and companies. But looking into the future, I'm quite optimistic, and I look forward to experience new technologies, how they can shape our society and industries and solve some challenges that we face nowadays. Thank you once again for this award and recognition. Kiitos paljon. Seuraavana meillä on vuorossa Aalto-yliopiston tervehdys, jonka tulee meille tuomaan varadekaani Virpi Tuunainen. Niin, hyvää iltaa myös minun puolestani. Mä olen siis Virpi Tuunainen, Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun tutkimuksesta ja kansainvälisestä yhteistyöstä vastaava varadekaani.
ja tietojärjestelmätieteen professori. Hienoa päästä kertomaan taas kerran vähän Kauppiksen kuulumisia, mutta tänä vuonna minua myös pyydettiin kertomaan hieman, että mitä tietojärjestelmätieteen professori tutkii kauppakorkeakoulussa. Eli pikkasen kuulumisia ja sitten mä vähän kerron yhdestä hankkeesta, hyvin lyhyesti, mutta kerron kuitenkin. Aalto-Biz kauppakorkeakoulun kuulumisia, uusi lukuvuosi on alkanut ja opiskelijat on taas suurina joukkoina saapunut tälle meidän hienolle kampukselle. Reilu 1000 uutta opiskelijaa, kandi-, maisteri- ja tohtoriopiskelijoita ja näiden päälle vielä nyt syksyllä 200 vaihto-opiskelijaa ympäri maailmaa. Ja ympäri maailmaa on tullut myös sitten lukuisia uusia professoreita, jotka on meillä aloittanut meillä kauppakorkeakoululla. Heitä on tullut muun muassa tällaisista paikoista tai yliopistoista kuin Harvard, Bremen, Chicago ja Oxford, muutamia mainitaksemme. Ja täytyy sanoa, että voidaan Aallon Kauppiksen aaltona ylipäätään, mutta kauppakorkea myös ollaan ylpeitä siitä, että mehän rekrytoidaan näihin professuureihin globaalisti. Ja tällä hetkellä meillä onkin noin 35% akateemisesta henkilökunnasta on lähtöisin Suomen ulkopuolelta. Eli tämä ei pelkästään meidän kotimaisten osaajien halu tulla tänne tekemään tutkimusta ja opetusta, vaan myös muualta maailmasta. Ja vahvaa tulosta jatkettu huippututkimuksessa sekä kilpailun ulkoisen rahoituksen hankinnassa. Meidän tutkijoista ovat monet saaneet rahoitusta Suomen Akatemialta, ja mikä hienointa, mikä on niin vielä vaikeampaa, on tämä EU-rahoitus. Nyt meidän taloustieteilijä, assistant professor Daniel Hauser, hänelle myönnettiin 5 vuoden tämmöinen ERC Starting Grant, joka on 1,5 miljoonaa euroa. Eli se on erittäin hieno saavutus. No jos siinä olisi nämä keskeisimmät kuulumiset Kauppikselta, niin sitten tämä hieno mahdollisuus, jota tutkija ei ikinä sano ei, että kun pääsee puhumaan omasta tutkimuksestaan, liittyy hieman noihin Andrean juttuihin. Me ollaan kollegan professori Jongliun kanssa, meillä on ryhmä, jossa me tutkitaan, miten palvelurobotit tai siis liittyy palvelurobotteihin, pyritty selvittää ja ymmärtää, että miten toisaalta kuluttaja-asiakkaat suhtautuu tällaisiin palvelurobotteihin ja sitten taas toisaalta miten työntekijät suhtautuu näihin, koska ihan tämmöiseen robottimaailmaan ei olla vielä menty ja tuskin tullaan menemäänkään, eli ihmisten täytyy näiden robottien kanssa sitten työskennellä. Ja mikä tässä on ollut aika makea, hieno juttu tässä meidän tutkimuksesta päinvastoin, kun näissä usein ihmisiltä, kuluttajilta tai työntekijöiltä kysellään hypoteettisia, että no jos olisi robotti, toisi palveluita ja miltä sitä voisi tuntua ja yritetään sitten arvioida, että mitä se tarkoittaisi. No, me hankittiin tämmöinen robotti, vähän samanlainen, mitä täälläkin näkyy ympäri Helsinkiä, näitä, onko ne S-Marketin nykyään näitä pieniä tyyppejä, jotka kuljettaa ruokaostoksia. Vähän eri mallinen Kalle-niminen robotti, jolla kyllä oli naisen ääni, se on hyvin inklusiivinen robotti, niin hankittiin sellainen ja sitten päästiin sopimukseen Hanasaaren hotellin kanssa, jossa se joitain kuukausia oli sitten osa huonepalvelua, vähän rajoitetummalla listalla, mutta kuitenkin. Eli me päästiin kyselemään sekä asiakkailta että sitten haastattelemaan henkilökuntaa, että millaista tämä niin kuin palvelun saaminen ja toisaalta se työskentely tämän robotin kanssa oli. Ja pyrittiin ymmärtämään, että millaisia robotteja, millaisia palveluita kuluttajat on valmiita hyväksyä ja haluaa käyttää, ja toisaalta miten tämä, niin kun tosiaan nämä työntekijät sitten kokee tämän robotin läsnäolon ja työpanoksen siinä työyhteisössä. Ja kummankaan ryhmän osalta tämä ei ole ihan yksiselitteistä,
yksioikosta, että olisi vain positiivista tai negatiivista. Että on paljon sekä koettuja mahdollisuuksia, mutta on sitten myös koettuja uhkia sekä asiakkaan puolelta että sitten myös henkilökunnan puolelta. Ja meidän lähtökohta on, että kauppatieteellisessä tutkimuksessa niin kuin ylipäätään niin pyritään tuottamaan tietoa, josta yritysmaailma sitten hyötyy. Että se uskotaan, että tämä, paitsi että tulee hienoa tiedettä toivottavasti, niin tulee myös sellaista tietoa, joka auttaa ymmärtämään, että millaisia näiden robottien ja niiden palveluiden tulisi olla, jotta se olisi taloudellisesti järkevää ja eettistä se toiminta tällaisten palvelurobottien kanssa. Olisikohan se ollut riittävän tiivistetysti kerrottu. Voisin puhua tässä useita tunteja, mutta varmaan aika siirtyä varsinaiseen päivän teemaan, eli vuoden yritysjohtajan. Eli minä kiitän ja toivotan kaikille erittäin hyvää syksyn jatkoa. Kiitos Virpi. Saattaa tietysti olla, että jonain vuonna tätäkin palkintoa jakamassa sitten robotti, mutta vuodesta 1980 on ollut Suomen liikemiesyhdistys ry jakamassa tätä palkintoa. Ja palkinnon nimi on ollut vuoden liikemies, mutta muutama vuosi sitten se kääntyi muotoon vuoden yritysjohtaja. Tänä vuonna, kuten aikaisemminkin, yritysjohtajaraadissa on ollut edustaja Suomen liikemiesyhdistykseltä, Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulusta ja Kauppalehdestä. Seuraavaksi minulla on ilo julkistaa vuoden yritysjohtaja 2024. Vuoden yritysjohtaja 2024 on Timur Kärki. Timur Kärki on yksi 4 Goforen perustajasta ja nykyisen myös hallituksen puheenjohtaja pitkän toimitusjohtajakautensa jälkeen. Kärki toimi yhtiön toimitusjohtajana vuosina 2010-2019 ja sen jälkeen hän on toiminut yhtiön hallituksen jäsenenä ja puheenjohtajana vuodesta 2019 lähtien. Timur Kärki tunnetaan paitsi vaikuttavasta kasvun ja kannattavuuden johtamisestaan, myös rohkeasta modernin johtamiskulttuurin sanan saattamisesta tekojen kautta. Gofore listautui Timur Kärjen johdolla Helsingin pörssiin First North-listalle 17.11.2017 ja siirtyi päälistalle 23.3.2021. Yhtiö aloitti alun perin toimintansa vuonna 2002 ja se on kasvanut monipuoliseksi, kansainväliseksi, digitaalisen muutoksen asiantuntijayritykseksi. Listautumisvuonna 2017 yhtiön liikevaihto oli 34 miljoonaa euroa, kun viime vuonna 2023 liikevaihto oli jo yli 189 miljoonaa euroa. Liiketulos vastaavasti listautumisvuonna 2017 oli 5,4 miljoonaa ja viime vuonna se oli jo yli 4-kertainen 23,1 miljoonaa euroa. Yhtiön markkina-arvo oli 1.6.2024 410 miljoonaa euroa, kun se listautuessa oli 74 miljoonaa. Yhtiö on noussut Talouselämä 500-listalle, eli kuuluu nykyisin Suomen suurimpien yritysten harvalukuisten joukkoon. Tämän tason kasvuyritykset Suomessa ovat harvinaisia ja Gofore on samaan aikaan kasvanut kannattavasti ja rakentanut uudenlaista hyvää työelämää työntekijöilleen, jossa korostuu vankka arvopohja ja avoimuuden kulttuuri. Yhtiö muun muassa palkittiin jo vuonna 2017 Suomen parhaana työpaikkana. Yhtenä osoituksena rohkeasta johtamistavasta voidaan pitää sitä, että Timur Kärjen toimiessa yhtiön toimitusjohtajana nostettiin vuonna 2015 ensimmäistä kertaa Goforen hallitukseen yksi työntekijöistä. Tänä päivänä Gofore työllistää 1400 asiantuntijaa kaikkiaan 19 toimipisteessä Suomessa, Saksassa, Itävallassa, Virossa, Espanjassa ja Italiassa. Raadin perusteluissa korostuivat paitsi vaikuttava liiketaloudellinen menestys,
Myös se, että Timur Kärki on uskaltanut johtamistavassaan ravistella perinteisiä johtamisen tapoja ja tuoda paitsi omalle alalleen myös toiminnan ympärille uudenlaista avoimemman yrityskulttuurin henkeä. Keskuskauppakamarin hallituksen jäsenenä vuodesta 2021 alkaen toiminut Kärki on uskaltanut rohkeasti ottaa kantaa myös erityisesti oman toimialansa kipupisteeseen. Hallituksen jäsenä Kärki toimii Keskuskauppakamarin lisäksi muun muassa Ilves Hockey Oy:ssä, Modulite Oy:ssä ja Movie Oy:ssä. Vuonna 2023 Kärjen johdolla syntyi Go for Impact-säätiö, joka on myös täysin uudenlainen tulokulma yritysvastuuseen. Go for Impact-säätiö tukee digitalisaation positiivisia vaikutuksia, kuten demokratia- ja tasa-arvokehitystä, sekä lieventää digitaaliseen muutokseen liittyviä sosiaalisia jännitteitä ja lieveilmiöitä. Säätiö jakaa apurahoja ja työlahjoituksia kohteisiin, joissa korostuvat hankkeen eettisyys, suora liittyminen digitalisaation sekä mahdollisimman laajan ihmisryhmän digitalisaatiokehityksen edistäminen eli vaikuttavuus. Tarvitko käsiapua tässä? Jostain näistä voi. Jos mä otan tästä näin nyt kiinni, niin sulla on se painava siinä niin. Erinomaista. Kiitoksia oikein paljon tästä palkinnosta Liikemiesyhdistykselle ja myös tälle meidän arvovaltaiselle raadille. Mitä katsoin tuossa aiempia palkittuja, niin siellähän on tuttuja nimiä ja varsin hienoja yritysjohtajia ja liikemiehiä. Ja ainakin aiempina vuosina niin kovin löyhin perustein ei selvästikään ole sitä palkintoa myönnetty. Olen erittäin otettu tästä kunniasta. Kiitoksia. Tässä yhteydessä tietysti koen niin, että tämä on totta kai minulle hieno kunnianosoitus, mutta on tämä samalla kyllä Koforelle, sille hienolle tarinalle ja sitä kautta kaikille koforelaisille. En ole ihan varma, että kuuluisiko tässä nyt sitten onnitella näitä kaikkia koforelaisia vai kiittää heitä, niin ehkä niin kuin molempia itse asiassa, että onneksi olkoon nyt kaikille koforelaisille ja kiitoksia tästä mukana kulkemisesta. Myös tässä yhteydessä kotiväelle, sinne perheelle ja vaimolle siitä tukena olemisesta ja ymmärtämisestä tässä yrittäjän ja yrittäjyyden ja johtamisen polulla. Kyllä vaan ehkä tuli tosi monta juttua tuossa mieleen itse asiassa Reiman tarinaa kuunnellessa ja siinä on itse asiassa aika kiva linkittyminen siihen, että minkälaiset muutostekijät yhteiskunnassa esimerkiksi on sitten drivannut myöskin Koforen kasvua. Eli siellä kuitenkin Reimalla on ollut digitaalinen muutos erittäin vahvasti läsnä tässä reilun 10 vuoden aikana. Ja se digitaalinen muutoshan on se, jossa me ollaan yritetty Koforena meidän asiakkaita palvella parhaalla mahdollisella tavalla. Ja se digitaalisen muutoksen kiihtyminen on tietysti ollut meille erinomainen juttu. Ja mä kerron tässä nyt oikeastaan Koforen tarinan. Yritän pitää sen lyhyen kaavan mukaisena, mutta koska tämä palkinto on selkeästi Koforelle, niin minä haluan sen Koforen historian tässä nyt lyhyesti kertoa. Yhtiö
perustettiin nelistään, eli 3 työkaveriani perustettiin vuonna 2001. Yritettiin saada tuotepohjaista liiketoimintaa aikaiseksi, mutta se ensimmäinen suunnitelma ei johtanut mihinkään. Eli me jouduttiin sitten pivotoimaan tätä meidän liiketoimintaa jo ennen kuin liiketoiminta varsinaisesti alkoikaan. Ja niinhän siinä itse asiassa kävi, että me lähdimme sitten tekemään sellaista liiketoimintaa, jota varmasti pystyimme lähteen tekemään. Ja kun mitään muuta emme enää keksineet, niin aloimme myymään omaa työtämme. Ja niinpä Koforesta tuli vuonna 2002 elokuussa konsulttiyhtiö. Ja se on se, mitä me ollaan nykyäänkin. Ja ehdottomasti olen sitä mieltä, että yksi meidän menestyksemme salaisuuksia on se, että me olemme jaksaneet olla konsulttiyhtiö. Me olemme pitäneet meidän liiketoimintamallimme erittäin yksinkertaisena kaikkina näinä vuosina, ja me ollaan tultu siinä koko ajan paremmaksi. Eli kuinka sellaista liiketoimintaa johdetaan, kuinka tuotetaan arvoa asiakkaalle, kuinka tuotetaan arvoa työntekijöille. Ja me ollaan nykyään siinä itse asiassa aika hyviä. Ja jos palataan kuitenkin vielä sinne yli 20 vuoden taakse, kun me sitten käynnistimme 2002 sen liiketoiminnan, niin eihän me oikeasti osattu bisnestä, vaikka me oltiin varmasti itse sitä mieltä, että osataan suunnilleen kaikki mahdollinen ja saadaan heti myytyäkin kauheasti ja se asiakkaille arvoa tuotettua, mutta ei se kyllä ihan pitänyt paikkaansa, että kyllä ne ensimmäiset vuodet oli aika sellaisia niin kuin hiljaisia, mutta sitä me noudatettiin kyllä, joka oli meille perusperiaate, eli me haluttiin tehdä itsellemme paras mahdollinen työpaikka. Ja se puoli kyllä onnistui oikein erinomaisesti, ja mä uskon, että me ja kaikki meidän työntekijät viihdyttiin erittäin hyvin myöskin silloin ensimmäisinä vuosina. Jopa niinä vuosina, kun ei oikein palkkaakaan pystynyt itsellemme varsinkaan maksaa. Mutta 2010 pikkusen tehtiin muutoksia. Meitä oli silloin 25 henkeä töissä. Me oltiin hyvin arvopohjaisesti johdettu yhtiö. Meillä oli niin sanotusti hyvä meininki yhtiössä, mutta oltiin ehkä sellaisen oman kunnianhimoisuustason nähden niin kasvettu vähän sillä verkkaisesti. Mutta 2010 aika lailla depressiivinen tilanne Suomessa. Siellä oli finanssikriisi juuri ollut, Nokia oli pikkusen ongelmissa, tai aika paljonkin ongelmissa nimenomaan matkapuhelinliiketoimintansa osalta. Siellä oli aika paljon, meillä puhuttiin silloinkin väestön ikääntymisestä, ylipäänsä meidän tuottavuudesta, työn tuottavuudesta. Mutta silloin me jotenkin niin kuin ymmärrettiin se. Itse asiassa se oli niin kuin muutaman esityksen, Suomen Pankin edustaja piti esityksen, jonka kuulin, ja jotenkin siitä lähti niin kuin natsaamaan, että hei, että me ollaan oikeastaan aika lailla oikeaa asiaa tehdään, että se, että mikä tässä voi olla ratkaisu, mikä voi olla Suomen kilpailukyvylle esimerkiksi täysin ratkaisevaa on se, että kuinka digitaalinen muutos onnistuu. Silloin ei itse asiassa osattu puhua digitaalisesta muutoksesta eikä puhuttu digitalisaatiostakaan vielä, mutta teknologinen kehittyminen ja se, että kuinka me pystytään yhteiskuntana tarjoamaan parempia palveluita teknologiaa hyödyntäen ja kuinka meidän teollisuus esimerkiksi digitalisoituu tulevina vuosina, niin kyllä me siinä kohtaa se ymmärrettiin, että hei, me tehdään oikeastaan sitä asiaa, mikä saattaa olla ratkaisu tässä. Ja mä itse tällä jälkikäteen katsoen tätä asiaa, niin mä koen niin, että joskus niissä vaiheissa meillä se lamppu syttyi ja me saatiin tavallaan tarkoitus sille yhtiölle. Se ei ollut pelkästään se, mitä meillä alun perin oli, että me tuotetaan tavallaan ympärillemme jatkuvasti hyvää, että se yhtiö niin kuin tavallaan tekee meille vähintäänkin sellaisen paikan, jossa meidän kaikkien ja meidän viiteryhmien on hyvä olla, vaan se, että me tuotetaan myöskin yhteiskunnalle hyvää ja niille meidän asiakkaille, joita me päästään palvelemaan. Yhtä aikaa itse asiassa siinä niin huomattiin, että suomalaisessa julkisessa sektorissa on menossa iso muutos.
siellähän vaikka useasti niin kuin esimerkiksi julkisen sektorin tietojärjestelmähankkeita paljon arvostellaan, niin siellähän itse asiassa niin kuin varsin varhaisessa vaiheessa ymmärrettiin se, että mitä tämä digitaalinen muutos tarkoittaa meidän yhteiskunnan kannalta. Ja käytännössä tällainen tietojärjestelmien kehittämisen paradigmaa alettiin tietoisesti muuttamaan siitä, että mitä se oli ollut joskus takavuosina. Ja kuinka ollakaan, meillä muutama konsultti itsekin siinä pääsin työskentelemään hienojen organisaatioiden kanssa ja ymmärrettiin siihen, että mihin suuntaan sitä ollaan viemässä. Ja tätä kautta myöskin meidän palvelutarjoama ja tavallaan tämä meidän osaamisrepertuaari lähti sitten kehittymään ja laajenemaan. Ja meistä tuli monien julkisen hallinnon organisaatioiden luotettu kumppani siinä heidän digitaalisessa muutoksessaan. Sittemminhän myöskin meidän kilpailijat ja monet muut softatalot on ymmärtäneet sen, että nehän on oikeastaan aika hienoja ja vaikuttavia projekteja ja teknisessä mielessäkin tekijöille kiinnostavia. Mutta kyllä me siinä niin kuin saatiin hieman etumatkaa niin sanotusti ja ne on ollut tosi hienoja juttuja. No 2010 siitä eteenpäin aina sinne 2015 ehkä kenties se aikakausi oli sellainen, että me tosiaan löydettiin yhtiönä se tarkoitus. Me myöskin tajuttiin, että ei pelkästään sellainen kaverityyppinen johtaminen riitä, vaan meidän täytyy myöskin kehittää aktiivisesti sitä meidän omaa johtamista. Ymmärrettiin, että nyt tulee, kun digitalisaatiosta ruvettiin puhumaan enemmän, tulee kilpailu työntekijöistä. Sen lisäksi, että asiakkaitakin pitää löytää, niin työntekijöitä täytyy löytää. Ja me lähdettiin panostamaan monella eri tavalla employee experienceen, siihen työntekijäkokemukseen, mitä me ajateltiin, että alalla tarvitaan. Sehän johti sitten muun muassa yhtenä palkintona niin tähän Suomen paras työpaikka-palkintoon 2017, jota tuossa mainittiinkin. Mutta se oli aika kokonaisvaltaista se kehittäminen ja tällainen niin kuin läpinäkyvyyden, itseohjautuvuuden periaatteet, sellainen niin kuin yhteinen voimaantuminen yhteisönä, niin mä uskon, että me oltiin rakentamassa sitä niin kuin kanssa varsin varhaisessa vaiheessa ja sellaisella tavalla, josta sitten on oppia voitu antaa myöskin muille toimialoille. Ehkä mä sitten tarinassa menen sen verran eteenpäin, että jos ajatellaan sitä 2010-lukua, niin silloin varmaan keskimäärin noin 40% orgaanisesti kasvettiin vuositasolla, eli siinä sellainen niin kuin eksponentiaalinen vaikutelma niin kuin kaikkeen, mitä yhtiössä tapahtuu, niin oli aika voimakasta. Eli ei se pelkästään, että ihmisiä tulee, vaan kaikki muukin on koko ajan isompaa ja eksponentiaalisesti isompaa, niin se on aika rankkaa aikaa, mutta aivan todella innostavaa aikaa. Mä toivoisinkin, että kaikki sais työelämässään kokea sellaisen hetken, kuin mitä meillä on parhaimmillaan ollut. Se, että kaikki on todella innostuneita, kaikki tekee tosi paljon asioita, iloitaan yhteisistä jutuista niin kuin yhtiössä, toisaalta asiakkaiden upeista projekteista, mitä saadaan maaliin asti, ja kaikki on koko ajan tosi uutta. Yhtä aikaa se on tosi väsyttävää, täytyy sanoa, että oli se rankkaa ja jälkikäteen ehkä jotkut asiat tekisin myöskin hieman toisin. Mutta hienoa aikaa, myytiin täysiä, rekrytoitiin täysiä, kehitettiin työntekijäkokemusta täysiä, tehtiin hienoja projekteja. 2017 pitää mainita erityisenä vuotena. Siihen aikaan meitä oli noin 200 henkeä. Oltiin yksityisesti omistettu, eli perustajat ja työntekijät käytännössä omisti yhtiön. Ei oltu tehty yritysostoja, oltiin täysin orgaanisesti kasvettu. Niin samana vuonna ensin helmikuussa Great Place to Work -voitto, sen jälkeen
ja ihan kauhean hieno niin kuin pössisyhtiössä niin kuin kaikin puolin. Sen jälkeen niin kuin ihan yhtäkkiä niin ostetaankin 80 henkeä työllistävä Leadin-niminen yhtiö, eli yhtiö, jonka juttu on kasvaa orgaanisesti ja vain orgaanisesti yhtäkkiä tekeekin ensimmäisen yritysoston. No sen jälkeen me ollaan tehty 9 yritysostoa, vai onko niitä 9 yhteensä? No siinä main. Sellainen ihmeellinen juttu tapahtuu, että ihmiset yhtäkkiä tajuaakin, että hei, että wow, että ei se olekaan, ei kaikki mene rikki siitä, kun me tehdään yritysosto, vaan mehän ollaan tosi paljon hienompia nyt yhtäkkiä. Ja että ihmiset tavallaan lähtee siihen ihan satasella mukaan sekä ostetusta yhtiöstä että meistä, ja kaikki ymmärtää, että me ollaan yhdessä todella paljon parempaa. Niin sellainen oivallus siinä, että mitä tämä yhtiö voisi itse asiassa ollakaan, että me voidaan orgaanisesti kasvaa, me voidaan tehdä yritysostoja ja pitää koko ajan kannattavuudesta kiinni. 2005 vuodesta lähtien tähän vuoteen asti me ollaan aina tehty yli 10% kannattavuutta. Eli me ollaan todella tarkkoja tietyissä asioissa. No, aika rientää toivottavasti tarinaanikin. Jos mennään tästä sitten eteenpäin, että missä vaiheessa nyt tällä hetkellä ollaan, niin tämän superkasvun jälkeen ja sen tietyllä tavalla ehkä omintakeisenkin yrityskulttuurin ja organisaatiorakenteen, johtamisen rakenteiden aikakauden jälkeen alkoi tuntua siltä, että voisi olla helpompaa, jos yhtiö olisi hieman normaalimpi. En sitä sillä tapaa silloin ajatellut, että sen takia minun täytyy toimitusjohtajan tehtävistä lähteä, mutta jälkikäteen ajateltuna itse asiassa niin kuin tuntuu, että se auttoi tällaista niin kuin johtamisen muutosta. Kun ollaan tehty näitä yritysostoja, kun ollaan jatkettu voimakasta orgaanista kasvua, niin me ollaan tarvittu myöskin vähän rakenteita. Me ollaan tarvittu hieman sellaisia johtamisen tapoja, jotka on niin kuin normaalia ihmisille, eli ettei tarvitse niin kuin ihan todella isoa niin kuin perehdyttämistä, että ymmärretään, että miten yhtiössä kuuluu toimia. Ja tällä hetkellä näin mä sanoisinkin, että vaikka vähän välillä on ikävä sitä niin kuin 10 vuoden takaista Goforea, minkälainen se oli silloin, niin kyllä se vaan niin on, että kun kasvetaan, kehitytään, rakennetaan, niin pitää myöskin luopua asioista. Ja nykyään me ollaan läpinäkyvä, itseohjautuvuutta panostava, konsernirakenne, kansainvälinen, toisella tavalla upea ja toivottavasti myöskin suurimpana omistajana toivon omistaja-arvoa jatkossakin kehittävä yritys, mutta että se kehittymispolku tavallaan siitä 4 hengen yhtiöstä tänne melkein 1500 kansainvälinen orkesteri, niin se on ollut kyllä niin kuin todella hieno matka kaikin puolin ja se on vaatinut paljon luopumista monessa kohtaa. Mutta se ehkä tästä Goforesta yleisesti ottaen, ehkä sen verran vielä siitä, että tällaisia niin kuin menestymisen, paitsi tuo luopuminen ja niin kuin muuttuminen, niin tällaisia niin kuin perusteita, mikä on tehnyt mielestäni niin kuin Goforesta tosi vahvan. Yksi asia on ollut se, että me ollaan tosiaan maltettu pitäytyä tietyissä jutuissa. Meillä on ollut tosi hyvä jatkumo myöskin niin kuin johtamisen suhteen. Ne on aika fiksuja ja kokeneita, jotka siellä tekee päätöksiä. Ja ollaan aina oltu pikkusen edellä kuin moni muu. Eli tehty niin kuin oikea-aikaisia päätöksiä. Esimerkiksi sen, että mitä ne meidän asiakkaat nyt ehkä seuraavaksi nyt taas sillä omalla digitaalisella polullaan tarvitsee. Ja tämä liittyykin oikeastaan siihen, että minkä takia mä itse koen onnistuneeni erityisesti ollut se, että mä oon ollut ympäröity tosi fiksuilla ihmisillä. Että se sydän on muotoutunut oikeanlaiseksi ja sitä kautta mulla on ollut sitten myöskin helppoa tavallaan nostaa myöskin itseäni abstraktiotasoa johtamisessa sopivasti ja näin poispäin niin kuin toimia sitten itselleni sopivalla tavalla niin kuin myöskin johtajana. Ja
tästä ehkä tulisin vielä siihen johtajuuden teemaan, koska tämä nyt kuitenkin on yritysjohtajapalkinto, niin kuinka itse ajattelen johtajuudesta. Mä toivoisin ja olen havainnut sen, että meillä on hyvin paljon enemmän monimuotoisuutta johtamisen ihanteissa nykyään kuin aikaisemmin, ja se on äärimmäisen hyvä asia. Ja mun mielestä sitä kannattaa vähän miettiä myöskin omassa mielessään, että mitä se voi tarkoittaa. Eli onhan meillä, sekin on ihan hyvä ihanne, tämä tämmöinen ajokoirajohtajuus, eli paljon täytyy töitä tehdä jatkuvasti ja jotain saada aikaiseksi. Sen lisäksi niin kuin, maratoni tai harrastus tai vähintään niin kuin vuorikiipeilyä harrastaa. Se on ihan hieno, se on hyvä. Ja onhan meidän presidenttikin niin kuin vähän sellainen, että kyllä mä itsekin sitä katson kyllä ihan kunnioittaen ja näin, ja itäänpäin vihellelle jo, että meidän presidentti on parempi kuin teidän. Että ei siinä mitään, että kyllä tämä hienoa on, mutta että täytyy muistaa, että muunkinlaista niin kuin hienoa johtajuutta on. Ja naisjohtajuus on totta kai nyt yksi asia, mutta se nyt on jo aika arkista näiden elinoiden osalta ja näin, mutta että tavallaan sellainen niin kuin haavoittuva johtajuus myöskin ja johtajuuden persoonien niin kuin monimuotoistuminen, niin mä pidän sitä itse niin kuin tosi tärkeänä asiana. Ja ehkä just se, että Suomessa jonkun verran on ajateltu sitä, että se johtajuuden karikatyyri on aika sellainen sotilaallinen ja huomattavan autoritäärinen ja eipä siinä mitään. Olen minäkin vähän sen koulukunnan aina silloin tällöin, että kyllä osaan olla hyvin selväsanainen, kun tarve vaatii, ja sillä päällä satun olemaan. Mutta sitten yhtä aikaa niin kyllä mä niin ajattelen, että ei ne ole ehkä niitä vaikuttavimpia johtajuuden hetkiä. Että kyllä se niin kuin muunlaisesta vaikuttamisesta se varsinainen johtaminen sitä kuitenkin tulee. Minulla ei oikeastaan muuta. Oli erittäin kiva pitää teille myöskin tämä puhe, ja kiitoksia vielä kaikille. Kiitos Timur, ja jos sopii vielä muutama kysymys, mikäli yleisöstä nousee, niin täällä on kapula vapaana. Mutta onneksi olkoon ja mahtava ura sulla takana. Puhut paljon siitä, miten nimenomaan henkilöstön kanssa te olette alusta pitäen tehnyt parempaa työpaikkaa itselläni, vähän samanlainen historia, mutta ihan eri mittakaavassa luonnollisesti. Niin miten Goforalla on, vai näkyykö tällä hetkellä, miten sen sanoisi kauniisti, nuorten sukupolvien tällainen niin kuin vähän ehkä erityylinen vaatimustaso tai asennoituminen työntekoon? Näkyykö se teillä vai oletteko päässeet olemaan se saareke, jossa se ei siellä sillä tavalla näy, koska mä itse ainakin koen, ja mitä kollegoiden kanssa on jutellut paljon, niin tällä hetkellä haaste on nimenomaan jotenkin ehkä näin keski-ikäisenä asettua nuorempien työntekijöiden ja asiantuntijoiden saappaisiin, jotta saisi siitä yhtä motivoimaa ja mielenkiintoista siitä työn tekemisestä kuin mitä se on aikaisemmin ollut. Mun tekisi hirveästi mieli niin vastata, että ei näy. Mutta ehkä oikeampi vastaus on, että en tiedä. Mä haluaisin ajatella, ja omien havaintojen perusteella, niin jonkun verran niin kuin ylikorostetaan nykyään keskusteluissa ja sillain niin kuin sukupolvien eroavaisuuksia esimerkiksi työnteon suhteen. Että kyllä niin kuin ne yksilölliset erot sitten kuitenkin on isompia omasta mielestäni, että on hyvin tavoitteellisia ja työorientoituneita, hyvin nuoria työntekijöitä.
Ja sitten, mutta siis niin kuin, kyllä mä sanoisin niin, että isossa kuvassa varmaan kyllä meillä ihmiset, niin kuin, jotka on vielä lähempänä ihmisiä niin kuin tällä hetkellä, niin voisin kuvitella, että jossain määrin näkyy. Eli siis ihan hirveän huono vastaus, sori, en mä tiedä. Aika kaukana jo tällä hetkellä. Joo, toi kiinnostaa tietysti tällaisen konsulttiyhtiön iänikuinen ongelma, että miten sen skaalautuminen on noin hyvin onnistunut teille ja varsinkin sitten kun olette mennyt ulkomaille myöten, niin erilaisten kulttuurien ja just näiden ostettujen yhtiöiden integroiminen tähän kulttuuriin, niin miten se on teillä onnistunut niin hyvin ja perinteisesti konsulttipuolella, niin ainakin kannattavuus ei ole sitten seurannut näistä kasvuliikkeistä näin hyvin perässä kuin teillä on käynyt. Joo. Kyllä mä sanoisin, varsinkin noihin, niin kuin, no siis skaalaaminen ylipäänsä, se on vaikeaa. Sitten vielä kun siihen otetaan ne yritysostot mukaan, niin se on vielä vaikeampaa. Ja sitten kun meillä on aika tiukkaa, on se kannattavuuden johtaminen tosiaan. Se on semmoinen juttu, josta ei kauheasti ole haluttu tinkiä, niin se on vaikeaa, niin mä sanoisin vaan, että paljon töitä tekemällä ja huolellisuudella ja siitä, että esimerkiksi ne yritysostokohteet, niin me ollaan kyllä aika ronkeleita oltu siinä myöskin, että me ollaan ostettu, ylipäänsä niin mä antaisin sellaisen neuvon, että kannattaa ostaa vaan hyviä yhtiöitä. Ja tuossa sitten se, että kun ostaa hyvän yhtiön, niin sitä pitää sellaisena myöskin käsitellä. Eli ei niin kuin lähteä tunkemaan sitä mihinkään niin kuin väärän kokoiseen suppiloon, jolloin me ollaan oltu varmaan aika kohteliaita ja yhdessä haettu sitten esimerkiksi se integraatiopolku niissä. Mutta eihän se helppoa ole, mutta siis vaikeat asiat on vaikeita, ei siinä mitään, täytyy vaan yrittää enemmän. No joo, että kyllähän ne kaikkein vaikeimpia on nimenomaan kansainväliset ja eihän me olla kauhean hyviä siinä rehellisesti sanottuna, että kyllä sen kansainvälisen liiketoiminnan osalta, joka nyt on meillä sellainen 15% noin about tiaralla, me ollaan siinä niin kuin opin tiellä niin sanotusti ja halutaan tulla selvästi paremmaksi ja selvästi kansainvälisemmäksi jatkossa. Ja se on niin kuin saksankielinen Eurooppa on se kohdealue. Hyvä, kiitoksia. Nyt on vuoden yritysjohtaja julkistettu ja tietysti jos kansainvälisyys kiinnostaa, niin 28.10. tervetuloa Sitralle sitten sinne sparrailemaan. Ja lämmin kiitos kaikille webinaarin osallistujille, kaikille täällä auditoriossa mukana olleille puhujille, yhteistyökumppaneille. Ja nyt seuraavaksi siirrytään tuohon ulkopuolelle ja päästään siellä nauttimaan hieman tarjoiluita ja Vaskivuoren lukiolaisten musiikkiesityksestä. Suinkin tietysti, jos pystyt jäämään, niin varmaan siellä voi tulla nykäisemään hihasta ja jatkamaan keskustelua, mutta tilaisuus on siirtymässä nyt tuonne toiselle puolelle. Kiitos.